Katsotaan nyt rehellisesti sanottuna minun kanavaa. Siellä on varmaan tullut jotain kivoja uusia kommentteja sen seurauksena, että minä en ole käynyt siellä niin kuin about 3 kuukauteen. Niin luulisi ainakin, että siellä olisi jotain kivoja kommentteja. Se varmaan lopetti tubettamisen, kun ei ole tullut 4 kuukauteen video. Siltä valitettavasti näyttää. Uusin video 3 kuukautta sitten. En siis halua hoputtaa, mutta mietin vaan, että mitä on meneillään. Tietäispä itekin, mitä on oikein meneillään. Oikeasti saanko kysyä, mitä vittua, lopetit taas YouTubettamisen, vaikka puhuit siitä, että jatkat uudella innolla. Tuo on ehkä hauskin kommentti näistä kaikista kommenteista, en tiedä miksi. Teetkö enää YouTube-videoita? En pahemmin kyllä ole tehnyt vähän aikaa. Mikä kone sulla on? Minulla on tällainen tietokone. Siinä on oikeasti ollut rehellisesti sanottuna aika monta syytä, miksi me on voinut upata videoita lähiaikoina. Kysykää vaikka keneltä tahansa minun kaverilta, niin kukaan ei halua välttämättä koneella pelata sen takia, koska minulla on paska näyttis, ja se näyttis tekee sitä, että se aiheuttaa, että kirjaimellisesti pelissä räjähtää kaikki näytöllä, ja sitten se ei pysty pelaamaan oikeastaan mitään. Ei hevon älkää herässäkö minun kavereita, please. Myöskin meillä on ongelma tämän typerän mikin kanssa, jos on edelleen tää sukka päällä. Tää mikki, se on kondensaattorimikki, joka ottaa siis virtaa USB:llä koneesta. Ja se ei saa tarpeeksi virtaa koneesta, koska minun kone on paska. Minun kone on ihan helvetin vanha. Ja se mikkikään ei toimi hyvin. Mikä on tietysti ongelma niin kuin ylipäätään äänenlaadun kanssa. Ja sitten minä olen vaihtanut myöskin huonetta ja paikkaa ja oloa ja JNE. Täällä kaikuu, täällä JNE, kaikki. Minä en saa hyviä äänitasoja täällä. Ehkä näitä olisi kaikkia sanoa oikeastaan huonoiksi selityksiksi, tai tekosyyksi, mutta en tiedä. Vastasinpahan kysymyksiinne.